Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään Urpo on päästänyt vaimon taas tekemään ruokaa ja tänään tehdään thaimaalaisia lihapullia. Siinä on nyt noin puolisen kiloa possun jauhelihaa. Tuolla on sitten tempurajauhoja, idän salaperäistä porsasmaustetta. Se on niin kuin sellaista lihamaustetta. Siitä saisi lihalientä. Se on vähän niin kuin lihaliemen kuutio jauhettuna. Sitten se on sokeria, kananmuna, kookoshiutaleita ja riisiä. Ja mitähän noi on? Ne on jotain, olisiko kaffeerilemettiä tai jotain semmoista. Ja ne pilkotaan ensiksi ihan pieneksi tommoseksi suikaleeksi. Noi sitten näkyy tuommoisena niissä lihapullissa. Ja tässä on ainekset näihin lihapulliin. Nämä sitten lihapullat niin kuin paistetaan öljyssä. Ja sinne meni ensimmäisenä noin. Minä epäilen, että se on jotain. Se on semmoista. Haistetaanpas vähän. Tää haisee semmoille sitruunalle. Tää on semmoinen aika sitruunainen tuoksu on tuossa. Minä otan selvää mitä se on ja laitan johonkin sitten vaikka ylös sen. Ja nyt sinne menee ruokalusikallinen tempurajauhoja ja kissa tuli katsomaan, että mitä täällä tapahtuu. Ja sitten sinne laitetaan yksi kananmuna ja kookoshiutaleita sinne menee tommonen tarkka määrä. 1, 2, 3 ja 4 ruokalusikallista. Ja sitten menee soijakastiketta. Soijakastike voi olla muutakin soijakastiketta, oikeastaan melkein mitä tahansa soijakastiketta. Ja sitten sokeria menee 1, 2 teelusikallista. Ja sitten tätä maustetta, tämä on semmoista yleismaustetta, sitä menee 1 ja 2 teelusikallista sitäkin. Ja tämä on sitten punaista karritahnaa. Sitä on siinä ehkä 3 teelusikallista. Ja se on näköjään vähän koppuraista, niin se menee sinne. Ja tästä tulee semmonen. Tämä ei ole ihan kaikkein tulisinta, mutta aika tulisia näistä lihapullista tulee. Se on tuon tahnan ansiota. Sitten laitetaan nyrkkiin hanska ja sekoitetaan nuo ainekset keskenään huolellisesti. Hanskat on aika isot pieniin käsiin. Noin. Ja sitten laitetaan sinne viimeiseksi tuo riisi. Sitä on tommonen reilu kupillinen. Se on tarkasti mitattu. Se on keitettyä riisiä, että muistakaa keittää se riisiä niin kun rupeatte tekemään. Jos teette kuivasta riisistä, niin niistä ei ehkä tule ihan samanlaisia. Tai saattaa tulla aika erikoisia lihapullia. Mutta tässä nyt meillä on tämä lihapullataikina aika valmis. Ja sitten kun se on tarpeeksi möyhennetty, niin tarviiko sen levätä yhtään? Joo, puoli tuntia saa, 20 minuuttia, puoli tuntia saa levätä toi taikina ja sen jälkeen sitä ruvetaan sitten paistelemaan niitä lihapullia tuossa rasvassa. Niin palataan siinä vaiheessa sitten asiaan. No niin, nyt meillä on täällä öljyä kattilassa ja sitten pyöritellään tämmöinen pieni lihapulla ja lasketaan se tuonne kattilaan. Se oli jotain, olisiko ollut 150 asteesta, 160 asteesta toi öljy. Ja näin niitä lihapullia sitten syntyy. Niitä laitetaan tuonne
kiehumaan tuonne öljyyn sitä mukaan kun niitä tehdään. Ne lumpsahtelee tuonne mukavasti ja en osaa nyt itse sanoa, että montako minuuttia niitä siellä pidetään. Kun on sopivan värinen, niin otetaan pois. Ja lusikalla ne näkyy tulevan helposti ja tuommoista muovihanskaa vasten niin syntyy tuommoisia sopivia lihapullia. Näitähän voi syödä riisin kanssa tai perunoiden kanssa, mutta minusta ne on parhailtaan ihan siltään, kun syö niitä ihan. Nämä on semmoista oikeata naposteluruokkaa. Nämä ei tarvitse ketsuppia eikä mitään dippejä. Nämä on ihan siltään maukkaita ja noin ne siellä sitten kiehuu ja siinä on ensimmäinen nyt melkein valmis, ei ole ihan. Niistä tulee semmosia aika ruskeita noista pullista, että ne on sitten varmasti kypsiä ja sitten ne laitetaan tommoseen kattilan päällä olevaan lävikköön, niin siitä sitten valuu turhat rasvat pois. Ja sitten kun ne vähän jäähtyy, niin sitten niitä voi maistella jo. Ja näitähän voisi tehdä tommosessa rasvakeittimessäkin isomman määrän kerralla, mutta nyt tällä kertaa valikoitu tommonen kattila siihen hommaan. Se onnistuu kattilassa tai paistinpannulla tai sitä en tiedä, onnistuisiko uunissa. On. Mistä tulee vähän eri makuisia. Joo, uunissakin nämä voi paistaa, mutta niistä tulee sitten vähän eri makuisia siellä uunissa, mutta en tiedä paljonko tuosta rasvasta sitten tuohon varsinaiseen lihapullaan imeytyy, tuskin kovin paljon. Mutta makunsahan ne saa siitä karritahnasta ja sitten siitä, oliko se nyt kaffeerilimetti tai joku semmonen. Veikkaisin, että se on se, mutta en osaa sanoa, mutta kohta on valmis. Siinä on nyt mennyt niin kuin semmonen 2-3 minuuttia ne on ollut tuolla, että nämä on aika öljyssä niin aika nopeat tehdä. Siinä valmistuu ensimmäinen sitten ja se menee sinne. Se on erittäin mukavan näköinen. Siinä näkyy tuota vihreätä maustetta aika hyvin. Sinne menee toinen ja sitten kun ne on vähän jäähtyneet, niin maistellaan niitä. No niin, nyt nämä on sitten puolet niistä paistettu ja valmiina, niin otetaan sieltä yksi ja maistetaan. Nämä on rapeita päältä, pehmeitä sisältä. Ja nämä on tulisia, mutta ei liian tulisia. Tosi hyvän makuisia. Ja näissä maistuu sitruuna, punainen karri ja nämä on kyllä todella mainioita. Ja näitä tosiaan voi syödä näin ihan vaan siltään. Eli tämmönen oli tämänkertainen kokkaus. Kerro tuossa alhaalla, jos haluat Urpon vaimon tekemään jotain erityistä ruokaa, niin anna vinkki. Ja tilaa kanava, ei muuta kuin heippa.